Oli tosi hyvä. Hyvä Miika! Te osaatte tehdä liikkeitä. Hyvä! Käännä, hyvä! Miika vaan! Miika, hyvä! Hyvä! Hyvä Miika! Ylös vaan Miika! Selkää vaan! Kun jäsenten väliset niin, anna selkää, jos ottaa puhutut jalan. Hyvä Miika! Muut oli hyvä. Nousi vaan pois sieltä! Hyvä, nyt vaan selkää! Hyvä! Jatka! Nyt vaan! Hyvä! Yritä päästä pois! Vielä jaksaa! Vielä! No niin, vähän semmoinen mietintä hetki ja sitten jatketaan taas painia. Kaveri on siellä ollut, saa painia.